Mä voisin vetää tämmösen superin tähän väliin. No niin. Hei vittu. Iso mies. Ei! En halua! Mä haluan ottaa täyteen ennen kuin mennään tonne. Noin. Ja nyt ovi auki. Ja... Aha, sieltä tulee animaatio. Aha, mennään näköjään alakertaan. Mitäs tää tapahtuu? Aha. Varmaankin. Ei, helvetti. Äkkiä vapaaksi sinne muija. On se kyllä ihan miehen näköinen. Kyllä. Nyt saattaa paikka vähän räjähtää. Ei ku mitä helvettiä. Jaha. No niin. Mitäs nyt? Eikä se nyt oikeesti tuu noin paljon vihollisia. Nonni. Nyt tämä on kyllä aika mukavaa touhua. Tää hito jäämiehiä tulee 4 miljoonaa. Aha. Taitaa olla vähän kylmä. Mitä helvetin äijii te ootte? Nää on jäämiehiä. Okei, voitais mennä. Voisin kyllä vaikka ensin tappaa näitä. Vittu, nää on muuten isoja nää äijät. Tuo tää koulu on ihan pienen näköinen tossa. Vittu, mitä helvetin jääpoikkiit oikeesti ootte? Oho, mun piti lyöä. Heitin vain jos... naatteja mun vitusti. Äkki, mun on pakko ottaa hiili. Nyt menti! Ei vittu! Menkää jatket nyt helvettiin täältä, täällä ei oo mitään nähtävää, täällä on vaan jäämuja ja jäämiehiä. Vittu oikeesti me tehtiin yhtäkkiä vahingossa tuolla sähkötempulla jotain vittu jääsupermiehiä tänne, niin voi olla tosi siistiä. Mene! Mitä helvettiä jäääjä! Menkää pois! Hilkii! Tänne on jääpilarit, on muuten siistin näkösi, mut joo, silti ne on pahiksi. Piu piu! Liikuta Peppaa, seikit! Tää, mä kuolin sinne. Ei se mitään, me lämmitetään sua. Meidän ruumiilla. Aika hyvässä happes näyttää olevan. Saa nähdä, että... saako sitä enää sitä parannettua. 8 hours later. Joo. Mitä me nyt täällä tehdään? Joo, indiolet siviiliä, ei se mitään. 6-72 suhde 6 on aika pieni. Kyllä me ihan hyvin pärjättiin. Hyvin meni. Expaa tuli kyllä kanssa siitä ja... Good bro, cool. Mitäs toi nyt sit tarkoittaa? Keep picturing Bertrand holed up over there. Okay. Laughing about what he did to Quo. Yeah. Mihin suuntaan pitää mennä? Okay. Let's start with the transformer near the canal. The transformeri. Missä? Onko tuolla hotshotti vai onko sound wave? Aha, sinne suuntaan. Just sopivasti väärään suuntaan. Mennäänpäs täältä. Kohta täällä kyllä hakea Pepsi-Dosenaa. Olisikohan ne jo kylmiä? Vois vetää sitten tän side-questiin ja sen jälkeen käydä kurkkaamassa, onko Pepsi kylmää. Jos on, niin saatan nauttia semmoisen. Crossfire. Tääkin kuulostaa tähän Transformerilta. Okei. Okay. Aha, joo, täällähän on vähän enemmänkin. Vittu, meillä on tää pyörre juttu. Hei, viholliset, hyvikset. Menkääpäs nyt niinku pois edestä, niin... Antakaa, isi tulee hoitamaan. Mitä laitetaan? Nyt olisi tarjolla kaikkea räjähtein. Sinne meni. Vittu, nää on isoja kavereita. What the fuck? Aha. Enää tappelee keskenään. Joo, en mä haluis... häiritä teet, mut... Mä voisin vetää tämmösen superin tähän väliin. No niin. Hei vittu. Iso mies. Ei! En halua! Kuka on jättiläisiä? Ei vittu, minikanipoika! Kuole, saatana äijä. Oi, mikä mies. Ei kun hyi helvetti, mikä mies. Ai, mitä hittoa. Ei, sori auto, mun täytyy nyt vähän imeä sun akku. Ai, perkele, ei tätä kuolee ihmisiä. Nyt ihan sama. Mun vuoro. Tää on vuoropohjan taistelu. Uaaah.
Sä lähet helvettiin tää. Noin. Hitto, tässä on intensiivinen tää mättö. Joo, sinne vaan. Oho. Kontterasin singon pyörteellä. Kyllä. Sopii. Sä lähet siitä. Headshot. No toi oli vähän laimempi. Onks täällä vielä tommonen... Mitä on kaivautu ja peke? Okei, maista naattiin. Voi taida väistää tähän väliin. Sitten vetäis tää vähän sähköä tästä näin. Se on melkein paras vaan vetää täyteen ranaattia, että ne kuolee. Sinne meni. Mutta se ei ollu oikein sanomista jäi tohon. Defeat all enemies. Siellä on vielä joku jäljellä. Aina mä lataan nyt hei. Aha. Sieltä on kiva mainoksia. Noin. Ja... Ainakin yksi on vielä. Ihan varmasti on enemmän. Hei. Aha, siinä oli joku, joka katos siitä. Aa, siellä on sinkoäjä katolla. Minähän hoidan homma. Hitto, kun ei oo saatu vielä sitä, että voi ampua hidastettuun. Kuole nyt. Noni. Et saa ampua hidastettuun semmosii sniper-poltteja, semmosii, et ihan älyttömän kauas voi ampua. Ne on kivoja. No nyt tän ihan pieni BRB käyn hakemassa limuntaa. Katso, onko se kylmä? Tödiin. Kato, antaa vähän tämmönen niin viileähkö, joten ikään tämän voi tästä kokeilla se. Oh, vähän. Hankala avata, noin. Sieltä lähtee. Noin. Aiku tekee hyvää. Kaikki mikä tekee hyvää tekee pahaa. Mutta se tekee niin hyvää, niin ei tehdy missään. Sitten lähdetään tonne seuraavaan story-missioon. Niin nyt aivan sama, tuleeko jotain sidequesteja tässä matkalla, paitsi jos tulee joku pommi-juttu, niin sitten sen mä teen. Mutta muusta tapauksessa mennään tänne. Noniin, se onkin siinä. Turhaan rupesin selittää paskaa. Powering up ascension Paris. Noniin. Mä otan kyllä tästä vähän vielä lisää. Somehow militia managed to isolate that transformer from the rest up over in Ascension Parish. Maybe I can use this one to the next one. Tuo kyllä räjähtää näitä kaupunkeja. Aha. Mitä helvettiä? Muita ampuu tämmönen missillä tonne. Joo. No niin. Se taitaa lähteä päälle siitä. Nyt lähdetään varmaan sinne. It'll take a while for the voltage to build. Militia are sure to try to shut that thing down before the relays reset the condenser. Really? Relays? Mitä mä ymmärrän puolenkaan sanoista, mutta joo. Hey man, you in college prep? I took shop classes. So, who's the dummy now? No niin. Being off the grid. Makes me, I don't know, thirsty. Careful in there, man. Kyllä ymmärrän, kyllä. Koska minullakin oli jano ja pitää hakea pepsiä. Mitä? Activate! Jaha, sit lähti. Sitten ruvettiin ampumaan. Aha! Tää on ihan kunnon tehoton näköjään. Tuolla on sulkeen toi vorteksi. Tuo maistuis kyllä. Kaksi vorteksi. Ei helvetti. Kuka ampuu? Loppu ihan saman. Oi helvetti, täällä on enemmänkin jengiä. Ei! Kuolinko? Aha, joo. Okei, mä en tajunnut, että niitä tulee useammasta suunnasta. Uusi yritys. Että ei! Kutittaa naama, noin. Tää on parempi vaihtaa suoraan granaattiin. Ja tänne väliltä ei mene blästiä, että ne on lentää kauemmas. Aha, poliisiauton ääni kuuluu pihalta. Mä luulen, että se kuuluu tästä pelistä. Yleensä poliisiauton ääntä ei kuulu pihalta. Koska yleensä ei olla pelissä. Aha. Mitäs helvettiä? Hei jätkät nyt hei! What the fuck? Mihin mä lensin? Yhdessä parempi vähän tykittää. Älkää tuotko sitä hei! Miehet! Aha. Tää taisi toimia.
Mitä one down? Ai, nyt pitää ampua taas tämmönen Tesla. Vaikka noin. Mihkäs päin? Tuonne. On oikein näin pitkä matka. Onko se tuossa? Joo. Osutaanko? Noin, erittäin hyvin osuttiin. Hey, how's Quo doing? It's weird, man. Her skin's as cold as a dead man's balloon knot. If I wasn't watching her breathe, I'd swear she was dead. You don't sound too worried. Actually, man, reminds me of taking care of you after the blast in Empire. But, uh-huh. Me and Trish were worried sick for nothing. Yeah, Trish should have been worried. Saving me got her killed. Niin tosiaan tuossa ykkösessä tällä Colella oli Trish-niminen naisystävä, mutta sit siinä yhdessä vaiheessa tuli, että se hiton Kessler, hiton pääpahis, oli ottanut panttivangista toiseen torniin sen Trishin ja toiseen torniin niinku tyyliin kaikki kaupungin lääkärit, niin sitten mä pystyin mennä pelastamaan pelkästään jommankumman, niinku mennä pelkästään jompaa kumpaa torniin, että se räjäytti sen toisen, tai niinku silleen, niin sinne se Trish sitten meni, koska menin pelastamaan lääkärit, koska piti ajatella vähän kaupungin parasta eikä vaan omaa, niin sinne se sitten meni. Se oli kanssa jonkin asteinen joku lääkäri sen muija, mut yksi lääkäri muija vastaan helvetin monta tohtoria jotain tyyppiä. Niin piti tehdä vaikea valinta. Tai näin se nyt periaatteessa mulle ollut, mutta Colelle se varmaan oli kyllä varsin vaikea. Kun ei se ollut mitenkään silleen, että se hahmo oli mitenkään ihan super tärkeä. Kyllä se jotain, jossain parissa tehtävässä oli mukaan ja tälleen, mut ei ollut niinku missään. Et niinku, et se oli ihan älyttömän tunteikas se kohta ja jotain. Ei ollut semmoista. Vaikka olis kyllä minun sopinut, se oli ihan kiva. Ei perkele nyt, hei! Nyt lähti. Mä tarvin sähköä! Täällä ei oo missään! Tuolla on vähän. Ei, vittu, ei! Auta! Kuole! Disable-turret. Noin. Saanko tosta vähän sähköä tosta? Jos mä löytän Blast Charmin. Tai missä se on? Tuolla. Sit ehkä vois saada. Ei saanu, okei. Okay. Ois voinu saada, niin huono peli. En ala mitään. Mä en mee tonne noitten kimppuun. Ketä mä huijaan? Mä haluan kuitenkin tappaa ne, kun ne on pahiksi. Homma taas vaan uudet sähköt. Nää on pakko pistää pakettiin, koska nää on vihollisia. Nää on yli vittu mun loppu sähkö. Okei. Okay. Mennään ilman sähköä. Ah, kyllä melkein silti voidaan lentää. Niin järkevää kuin se onkin. Ai, nyt sattuu perse se. Tuolla on päästäri. Yllätynkö? Joo, näköjään. Täällä on toinenkin, okei. Okay. No, ei haittaa kyllä yhtään, jos on kaksi samassa paikassa. Two in one, pakkake. Maksa 3 ja osta 17. Ei ku mitään toisinpäin. Osta 7, no, ei ku en menetellä. Kyllä. Activate, tuota vähän sähkö. Kummas tunnista rupee tulee jengiä? Näköjään tuolta. Okei, vetää saman tien tää. No niin, hei pojat. Älkää tulko tänne vittuilemaan. Aha, se tyhjeni nopeasti. Okei, tulee näköjään. Rupee tulee useammasta suunnasta. Sieltä tulee sinne ranaattia. Mä tarvisin enemmän tämmösiä Area of Effect-juttuja. Tää pelkän ranaatin heittäminen ei välttämättä ole hyvin tehokas keino. Ei vittu, täällä on aika paljon vihollisia. Täällä on vähän liikaakin ehkä. Ei perkele, mun on pakko tehdä jotain. Vittu, mä muuten kuolen ihan varmasti. Mä en voi selviytyä. Ei vittu, ei! Lataa! Ei, se just ois ollut. Okei. Okay. Aha, nyt mun sit on tää pyöri. Okei, okay, mä säästän ton. Täällä tulee nyt niin paljon vihollisia. En tiennyt, että se kannattaa säästää. Nyt tiedän.
viisaampana eteenpäin elämässä ja näin poispäin. En tiedä, mistä toi oli. Ei varmaan ehkä mistään. Oli niin huono. Okei. Mitä vittua äijät tulee tänne? Mitä oikein tuutta tänne? Mitä varten teidän kannattaa juosta mua päin ja tehdä itselle? Ei oo hyvä idea, hei. Tiesittekö? Okei, tänne mä... Ei, helvetti, en kuole! Tänne mä tän heitän! Kuolkaa kaikki! Okei, sä lennät helvettiin siitä. Mä oikein parempi aina heittää suoraan, vaan tosta menee täällä. Ei mä paino voimaa hässäkällä, kun... Mitä nyt tätä... Vaittaa yhtäkkiä kuvakulma itestä. Akku vähissä. Vaikka mä koko ajan käytän sähköjuttuja. Tää varmaan syö akun pois tästä. Vetää tätä infamousta. Noniin. Sieltä tulee vielä joku äijä. Ihan sama. Mihkäs tää pitää vetästä? Njau. Okei, tuolla on Blastsaari. Harmi, että sitä ei voi täällä ottaa. Se on siistiä. What? Joku ampuu mua. Toivottavasti mä en kuole tän aikaan. Äkkii! En halu kuolla! Noin. Missä se äijä on? Aha. Voi perkele, saatana minigun äijä. Kuole! Kyllä. Ei se ollut kyllä itse asiassa virhe. Se oli minun tekemä viisas päätös. Tai no, saattois olla kyllä oma feilaus, että se joutui sinne vangiksi. Mutta tuota, näin poispäin. Oh jes! Tuli energyttirinkki upgrade. Nyt otetaan sitä nopeasti toi... Latausjohto toivottavasti ylettyy edes johonkin asti. Missä menee? Itto. Kaikki johtojen laittaminen on ihan perseestä. Ikinä ei mene mikään kunnon. Vaikka, vittu, imuron eilen, mutta näköjään pleikkarin päällä on silti aivan saatavasti. Ja noin. Taas pleikkaria vähän lähemmäs, niin ei tarvi olla ihan ruudussa kiinni. Joo, on tää kyllä, ainakin vähän tulee täältä kyllä. Vähän piti mennä lähemmäs, mutta no se ei haittaa. Kai mulla on vielä, no niin, joo hyvä. Tää kaikki pyöriminen aiheuttaa kuitenkin se, että mut lentää kohta joku headsetti irti tosta, niin pitää aina varmistaa, että aina kun liikun, että tää vielä rekordaa. Tuolla on äijä. Ei oo kauaa. Kuoliko siihen? Ei kuollu, mitä helvetti! Okei, no niin. Kyllä semmosen vortexin hässäkänä on tuo. Harmi vaan, että mulla on jo. Voisko niitä saada lisää itse asiassa? Ei. Mitäs täällä on? Group heal. We take almost no damage from... Okei. Erittäin hyvä. Täytyy pitää mielessä, että tota voi käyttää tolleen. Aha. Tässä voi vaan niinku tappaa siviilejä, niin saa lisää expaa tuon vihollisen. Jaha. Ammu jotain, niin se rupee kimpoilemaan kaikkiin lähellä oleviin. Tää on tosi niinku... Tuolla pahiksella saa tapettua vaan kaikki, ketä siinä lähellä on. Ei kiinnosta, onko ne vihollisia vai ketä ne on. Ei mitään väliä, että kaikki kuolee. No hei, tuhoudu nyt turretti hei. Sitten. Hetki on koittanut! Pyöri mies! Uah. Sinne meni. Nyt tuhotaan nää vielä, ettei kukaan mene enää vittua tää mulla. Laitetaan toi äijä tosta vielä pois. Noin. Oi hitto. Shardi. Saa nää, ei itseasiassa, jos me kerran saadaan sähköt tänne seudulle nytte, niin tuleekohan tänne myöhemmin tehtäviin, vai onks tää nyt muuten vaan tämmönen, että... No joo, autetaan nyt vähän. Paitsi, että näyttää ihan siltä tää mesta, että täällä ei oikeesti asu kukaan, eikä tuu asumaankaan. Näyttää ihan hiton tuhoutuneet mestalta. Siinä se oli. Ihan ennen kuin mä menen tuohon, niin mä tapan nää kaikki, jotka tässä lähellä on, koska... No, miksi ei? Tuolla on parempi vaan tappaa ne nytte, kun nyt siinä tehtävän aikaan. Kuole. No sä saat ottaa naatin. Osu! Noin! Stick it to the mies. Harmi, ettei tässä näy niitä, mitä oot sallengen, mutta teet, että mä saan jotain niitä seuraavia kykyjä. Se olisi ihan kiva, jos se lukee. Tai varmaan lukeekin, mutta mä en vaan tiedä.
Nyt mä menen heti tähän alkuun tommosen. Oi hitto, sinne meni. Sinne meni äijä. Vähän enemmänkin näköjään. Ei hitto, kutittaa nenää. Mä haluan kuolla siihen, että mä kutitan nenää. Se on aika paha. On aika paha kyllä. Oi oi oi. Hiili hiili hiili. Niinku periaatteessa kannattais päästä lähelle, vaan vetää koko ajan tätä. Et löi, menkää pois, menkää pois, menkää pois. Mut että, ei sekään välttämättä hyvä, kun sit ne ampuu. Hitto, kun mulla ei vielä sitä ei meen kilpeä. Mä tiedän, että tähän saa semmosen. Ykkösessäkin oli semmonen. Semmonen sähkökilpi tohon itse se tee. Ei perse! Tää on vaikee. Okei, mä en käytä taas sitä ihmeen pyörättä tohon alkuun. Se ei oo hyvä idea taaskaan. Ei näkään ikinä hyvä idea käyttää heti. Mitä pitäis oikein periaatteessa kannattais tehdä? Yrittää vaan tappaa nää kaikki. Vai yrittää vaan niinku pysyä piilossa, että tuo energiaprosent kasvaa tosta niinku pikkuhiljaa. Vai mitä tässä oikein kannattais tehdä? Ja nyt on kyllä ollut niin paljon äijää jo. Ei vittu, mä kuolen. No niin, tonne heitetään kaikki mun granaatit. Elikkä, no niitä on myös loputtomasti. Periaatteessa. Joo, sinne vaan. Hitto, kun tuo liian kaukaan toi liila juttu, eikö se hävis näköjään. Mietitään, että meni nyt niinku nää paljon helpommin. Kuole. Kaikki kuolkaa. Ei hitto, täällä on nää paljon jengiä. Kuolkaa! Aaaa, oho. Se räjähti. Noniin. Palkinto. Ah. Saatiin näköjään sähkö tänne alueelle. Tuo 75 tappoa.